niin lapset, tästä se lehti. Kuulkaapas lapset, Hepsönallen tarina. Hepsönalle kertoo, kuulinko narina. Kas Hepsönalle vankilassa vuosia on virunut, mut nyt on Nallen mitta täys, on tiimalasi lirunut. Voi että, en mä jaksa enää olla täällä vankilaa. Täällä isot tuhmat nallet käy muun käsiksi, kun muuta lipee saippua suihkussa. Nalle lähtee nyt litomaan. Näin on. Niin keskiyöllä kerran hiipi Nalle salah. 100 metrin verran ei vankilaan hän palaa. Vaan muuri on niin suuri, ei Nalle yli mene. Ja vartijakin juuri ehti, niin keikkas Nallen vene. Voi hitsi, näin sitä jäätiin nalkkiin. Taitaa vielä mennä vuosi jos toinenkin täällä Nallella täällä linnan uumenissa. Onpahan ainakin täysi hoito.